Very good morning from Finland, dearest friends. Oikein ihanaa aamua kaikille, rakkaat ystävät. And warmly welcome into our meditation and our ASK project today. We are on Wednesday and we are meditating upon the triangle work. Sydämellisesti tervetuloa ASK-projektiimme ja tämän aamuiseen mietiskelyyn, jossa mietiskelemme nyt kolmiotyöskentelyä. We are continuing reading. These are from different books, these quotations, and now we continue from the book Externalization of the Hierarchy. And this is coming from the page 306. Jatkamme lukemista. Ja nämä lainaukset ovat eri kirjoista. Nyt jatkamme hierarkian jälleen tulemisesta sivulta 306, englanninkielinen painos. We have been studying a triangle which is around the Christ. Olemme opiskelleet kolmiota, joka on Kristuksen ympärillä. This is a triangle which is formed by the Buddha, the Spirit of Peace and the Avatar of Synthesis. Tämä on kolmio, jonka muodostavat Buddha, rauhan henki ja synteesin avatara. Now we have been studying the Avatar of Synthesis, which is the very mysterious being. Very little is known about this great being, and also what we should recognize the idea which is about triangles working around someone. Myöskin meidän tulisi keskittäytyä tuohon kolmioon, mitä tarkoittaa se, että joku kolmio työskentelee jonkun ympärillä. Me puhumme synteesin avatarasta, joka on erittäin mysteerinen olento. Hyvin vähän hänestä tiedetään ja hän ei ole tästä maan ketjusta. So in general we now study about the methods about the avatars. The methods whereby avatars reach and influence their agents or those who respond to their note, vibration and message are 3 in number. Metodeja, joilla avatarat tavoittavat ja vaikuttavat edustajiinsa tai niihin, jotka vastaavat heidän säveleensä, värähtelyynsä, viestiinsä, on 3. 1. Overshadowing. Ensimmäinen. Tämä on vaikea sana kääntää, mutta jos vaikka käännän läpiloistaminen. Where there is kindly kinship in quality, in objective and in nature, it is possible for the avatar to overshadow some members of the hierarchy, as in the case of the avatar of synthesis. Siellä missä on samanlainen laatu, tavoite ja luonto avataraa, on mahdollista läpiloistaa joku hierarkian jäsen, kun kyseessä on synteesin avatara, or some disciple or aspirant where humanity is concerned in the case of a lesser avatar, tai joku oppilas tai aspirantti, missä kysymys on ihmiskunnasta, kun kyseessä on pienempi avatara. This is done through meditation, through a directed stream of thought energy, the presentation of a thought form and the evocation of the focused will of the one who is overshadowed. Tämä tapahtuu meditaatiossa ohjattuna ajatuksen energian virtana, ajatusmuodon esittämisenä ja keskitetyn tahtonsa kutsuna häneltä, joka on läpivalaistu. I think we could even think about sometimes those senses, or have you ever sensed like that there has been tiny overshadowing over you, maybe by the solar angel, or by the Master, or by the Christ, in that sense, when we are gathered together and there is strong meditation and you sense this presence. And the second this happens, we can sense how we are harmonized and we are uplifted, and some particular
great thought is passing through our minds, which is also very easily to forget. And that's why we need to always write those things down when we have those tiny miniature overshadowings. Ehkä me olemme itse kokeneet, vai oletteko kokeneet, muistatko jotakin mietiskelyhetkeä, jossa ryhmä oli kokoontunut yhteen jopa taikka sielun läpiloistamista, läsnäoloa, aurinkoenkelin, mestarin tai jopa Kristuksen, jolloin joku kirkas ajatus läpäisee mielen, mutta joka helposti myös unohtuu, jos sitä ei kirjoita ylös. We can contemplate about those moments because they are really important moments in our spiritual evolution. Ja meidän tulisi miettiä ja todellakin katsastella niitä, koska ne ovat tärkeitä kohtia meidän henkisessä kehityksessämme. All this proceeds rapidly where there is close cooperation between the letter, the sensitive responding disciple and the avatar. Kaikki tämä etenee nopeasti, kun on läheinen yhteistyö viimeksi mainitun herkästi vastaavan oppilaan ja avataran välillä. The Christ is today in very close rapport with the avatar of synthesis. Kristuksella on nyt erittäin läheinen suhde synteesin avataraan. And this rapport will continue becoming closer and closer. Ja tämä suhde jatkuu tullen yhä läheisemmäksi ja läheisemmäksi. He is giving all possible aid as his brother the Buddha. Hän antaa kaiken apunsa, kuten veljensä Buddha. Again, I want to emphasize about this that we recognize it. First of all, that we contemplate of these great avatars, or these great beings around the Christ. What is their evolutionary status? They are very high. But why do they aid the Christ? Ensinnäkin huomioikaamme se, että nämä kolme olentoa ovat erittäin korkeita, mutta minkä tähden he antavat apunsa Kristukselle? What is in this time that these great ones sees that the aid is needed? Mitä tässä ajassa on sellaista, että nämä suuret olennot katsovat, että apua tarvitaan? There must be something going on. Maybe it can be so that this plan, what is set forth by the hierarchy, the masters, and even in the chamber of the Lord, maybe there are possibilities that again the delay can happen. Voisiko olla niin, että jälleen kerran on mahdollista, että tuo viivytys voi tapahtua? Or is it so that this, what is the plan for rising the humanity, must happen now? Vai voiko olla niin, että nyt tuo ihmiskunnan kohottaminen todellakin on tehtävä? When we compare something greater cycles which are going on in the cosmos, in the universe, to which our solar logos is related to. Vai onko sellaisia syklejä menossa, että tuon kohotuksen täytyy tapahtua nyt? Millä lailla aurinkokuntamme liittyy suurempiin sykleihin? These are really deep things for us to contemplate. But whatever is the case, that if there are so high beings helping the Christ, is it not so that we should also give our total help for him? Mutta jos on näin, että nämä korkeammat olennot todellakin auttavat Kristusta, eikö ole niin, että meidänkin tulisi todella antaa kaikki apumme Kristukselle? Then there is a point what D.K. says. It is this which makes the coming full moon of May, when this was written,
of such supreme importance. Sen vuoksi tuleva toukokuun täysikuu on niin kovin tärkeä. But in general sense, we can again put our minds on the full moons, that they are forming this kind of chain of like lighted pearls through the spiritual year for us to really work together. Mutta viitteenä siihen, että kun täysistä kuista puhutaan, että me ymmärrämme nuo täyden kuun hetket ikään kuin ne ovat tämmöisiä valohelmiä henkisen vuoden läpi. So having these again in our mind, preparing us for this work together, we start now the meditation. Pitäen nämä mielessämme, nämä ajatukset, joka valmistaa ja valmisti meitä tähän varsinaiseen mietiskelyyn. And we lightly breathe in white light. Aloitamme hengittämällä kevyesti valkoista valoa. And inaudibly sound 3 times Om inwardly. Ja sisäisesti äänettömästi lausumme Om 3 samalla. Then again this little exercise what DK is recommending to be done every morning in relationship with the normal meditation, morning meditation. So we form the triangle of light. Muodostamme valon kolmion between your soul, your head center and with the Master DK. Muodosta tuo valon kolmio oman sielusi, pääkeskuksesi ja mestari DK:n kanssa. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness. Muodosta tämä ja ylläpidä tuo kolmio vakana tietoisuudessasi. Through the power of the creative imagination, luovan mielikuvituksesi voimasta. See the triangle of light as a solid triangle of light and not just as an outline. Näe tuo valonkolmio täysinäisenä valonkolmiona eikä pelkästään ääriviivoina. Visualize the base of the triangle on the mental plane, where Master DK works and where dwells and works your soul. Visualisoi kolmion kanta mentaalitasolle, jossa mestari DK työskentelee ja jossa sielusi asuu ja tekee työtään. See now the lower point or apex touching the top of your head. Näe nyt tuon kolmion kärjen koskettavan päälakeasi. Sense that it is vivid triangle. Tunnista, että se on elävä kolmio. Now see pouring down via the top of the triangle, the lower point, apex, a stream of golden light. Näen nyt tuon kolmion kärjen kautta kulkeva valo, kultaisen kullan värisenä, like a light orange, ikään kuin vaalean oranssisena. And this light is pouring in
Ja tuo valo laskeutuu. And flooding your whole body. Ja tuo valo täyttää koko kehosi. When you have been visualizing this as perfectly as possible, kun olet nähnyt tämän niin täydellisenä kuin mahdollista, then rest back in that light. Nyt lepää tässä valossa and bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Ja kylve tässä valossa kuten kylpisit meren vesissä. See it permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisevän fyysisen käyttövälineesi jokainen osa. And let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä tulisi saavuttaa. The rest of the activity is in the hands of Master DK, and you can safely leave it to him. Loppuosa toiminnasta on mestari DK:n käsissä, ja voit turvallisesti jättää sen hänelle. This exercise will aid you in handling your life problem. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa. And your service. Ja palvelemistasi. Until such time as you enter into that light, wherein consciousness awakens, free from the bonds of flesh. Siihen asti, kunnes astut siihen valoon, jossa tietoisuutesi herää vapaana lihan kahleista. The blessings of your co-disciples is upon you and yours on them. Kanssa oppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. Now after we have reached a poised stage, kun olemme nyt saavuttaneet tyyneyden pisteen, holding the consciousness steadily in the mind and not just in the head, ylläpitäen tietoisuuttamme vakaasti mielessämme, emmekä vain päässämme. Contact the spiritual triplicity, which is that which hovers over the square and radiates the energy of light into this waiting field of active thought. Ota nyt kontakti henkiseen kolminaisuuteesi, joka on tuo, joka leijailee neliön yläpuolella ja säteilee valon energiaa aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään.
Focus on your own triangle or triangles. Keskittäydy omaan tai omiin kolmioihisi. Start with the premise that energy follows thought. Aloita perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Call upon your triangle group members by name with love. Kutsu rakkaudella nyt nimeltä kolmioryhmän jäseniäsi. We keep about 3 minutes silence to sound the names silently or aloud. Ylläpidämme nyt noin 3 minuutin hiljaisuuden lausuaksemme kolmioryhmämme jäsenet joko hiljaisuudessa tai ääneen. Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle and triangles. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta kolmioittesi jäsenten välillä. Feel the energy and how it is changing the square-like etheric field. Tunne tuo energia ja kuinka se muuntaa neliömäistä eteeristä kenttää.
Visualize now the flow of spiritual light passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi henkisen valon virta kolmiosi tai kolmiottesi jäsenten välillä. Feel the nature of illumination. Tunne valaistumisen luonne. And how it brings light into the square-like etheric field. Ja kuinka se tuo valon neliömäiseen eteeriseen kenttään. We recognize how our triangle or triangles every time become etherically more living when we contact with our triangle members. Huomioimme, kuinka kolmiomme tulevat joka kerta eteerisesti elävämmäksi, kun otamme yhteyden kolmion jäseniimme. Let us link now our triangles with the global network of golden triangles. Yhdistäkäämme mielessämme kolmiomme nyt kultaisten kolmioiden globaaliseen verkostoon. We realize that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioimme, että kolmioiden verkosto on kolmen suuren shambhalisen kolmion, kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. We know that in times of emergency within humanity or upon the planet, the Buddhas of activity can energize the triangles network for protective purposes. Tiedämme, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa tai planeetalla aktiivisuuden buddhat voivat energisoida kolmioiden verkostoa suojelutarkoituksessa. And maybe you were hearing that just it has been released the knowledge that all our insects around the globe are in danger. That in 50 years we will have only half of that what we have at this moment, and in 100 years they would die altogether if the evolution goes like this. Ehkä kuulitte tuon uutisen, jossa maapallon hyönteiselämä on suuressa vaarassa 50 vuoden päästä, pudonnut puoleen ja 100 vuoden päästä hävinnyt kokonaan. And we know that the insects, we need all of these little tiny lives in order to the circulation of the total life force. Me tiedämme, että myös hyönteisiä tarvitaan suuren elämän virtaamisessa ja kuinka elämä jatkuu maapallolla. This is one of the great emergencies. The emergencies with the water ja vedessä oleva hätätilanne. And the global warming, of course, ja tietysti maaplaneetan lämpeneminen. Let us ponder on what these facts mean to us and to our triangle work. Pohdiskelkaamme, mitä nämä tosiasiat tarkoittavat itsellemme kolmiotyössämme.
Let us attempt to recognize this living connection with our triangles and with the network of global triangles and with the three Buddhas of activity in Shambhala. Pyrkikäämme tunnistamaan tämä elävä yhteys kolmioittemme, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan kolmen aktiivisuuden Buddhan kanssa. And through that goes our invocation. Ja tämän läpi virtaa meidän kutsumme. The science of invocation that we are. Learn invokaatioiden tiede, jota me opiskelemme. So let now your spiritual invocation to be heard on high when we sound the great invocation. Anna henkisen kutsusi kuulua korkeuksissa, kun lausumme nyt suuren invokaation.
Let us see the global network of golden triangles covering the entire planet. Näemme kultaisten kolmioiden verkoston kattavan koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great living spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämän todellisen suuren elävän henkisen organismin luonne. It constantly substance and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a glowing vital reality. Näe se kasvana, vitaalisena tosiasiana. Of such life and potency that it can break through and break up all limiting outer cleavages. Sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet. And by the very force of its interior life eventually externalize itself. Ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmestymään ulkoisella tasolla. Visualize at least 100,000 living triangles functioning within the square-like etheric body of Earth, transmuting it into triangles. Visualisoi ainakin 100 000 elävää kolmiota toimien maaplaneetan nelimäisessä eteerisessä kehossa, muuntaen sitä kolminaiseksi. Attempt to see Earth as a sacred planet and humanity redeemed. Pyri näkemään maa pyhänä planeettana ja ihmiskunta vapautettuna. Sound the sacred word Om 3 times. Lausun nyt pyhä sana Om 3. Thank you, dearest friends. Thank you for your presence and participation. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät, läsnäolostanne ja osallistumisestanne. We will continue today in the evening at this, not at this same time, but in the evening 6 p.m. GMT. Ja jatkamme tänään kello 20 Suomen aikaa with the webinar of Triangles ja illalla kello 20 jatkamme webinaarilla, kolmioiden webinaarilla, and that's going to be in English. Ja se tulee olemaan englanniksi. And tomorrow at the same time we have the meditation of reappearance of the Christ and preparations for his coming. Ja sitten taas huomenna aamulla tähän samaan aikaan meillä on Kristuksen jälleen tulemiseen liittyvä mietiskely. Ja tämän tulemisen valmistamiseen. So beautiful day for everybody and good night for those who are now having the night time, and we hear and meet again in 12 hours. Ja tapaamme taas 12 tunnin sisällä. Ja oikein hyvää päivää kaikille. Namaste from Finland.